Lämpimästi tervetuloa kaikille tähän SmartCraftin Johtaako työmaa sinua vai johdatko sinä työmaata -webinaariin. Mun nimi on Satu Valdén, tänään johdattelemassa tässä keskustelua. Kysymyksiä voitte esittää chattiin, siellä on meiltä Jere niihin vastaamassa. Ja myöskin sitten puhujille esitettyihin kysymyksiin vastataan joko tässä webinaarin kulun aikana tai sitten jälkikäteen. Mutta olkaa aktiivisia, laittakaa chattiin kommentteja, kysymyksiä ja tehdään sitä kautta interaktiivinen tapahtuma. Me ollaan saatu noin 50 vuotta työmaan johtamiskokemusta tänään tänne lavalle. Ja pitemmittä puheitta lähdetään katsomaan, ketä meillä on keskustelemassa. Eli kerro, kuka olet ja mikä on sun suhde työmaan johtamiseen? Mä olen Lauri Fagerlund ja mikä mun suhde työmaan johtamiseen on? No se on varmaan 10 vuotta tuli pyörittyä valkoinen kypärä päässä tuolla lähinnä pienemmillä työmailla ja tommosissa niinku semmoisissa yksittäisen työntekijän tai kaksittaisen työntekijän työmailla ja nähnyt sitä niinku rakennusalan pienempää skaalapäätä aika paljon tässä näin. Ja nyt sitten yrittäjänä yritän niinku julistaa tätä työnjohtamisen sanomaa isosti muuallekin. Joo, Piironen Mika. Mä oon ollut työmaalla lähtenyt ihan sieltä ruohonjuuritasolta joskus kauan sitten ja olen nyt varmaan viimeisen 10 vuotta ollut seurannut tilannetta vähän päältä päin ja eroavaisuuksia on ja hirveästi kiinnostaa se, tai näkyykin jo ehkä tämä digitaalisuus työn johtamisessa ja tämmöisessä näin, että pysyykö kaikki koulutukset ja tämmöiset niin kuin mukana siinä. Jes, ja Ruusunen Otto, SmartCraft Suomen asiakkuusjohtaja ja eritoten olen tuossa meidän Concrete-tuotteen parissa ollut nyt useamman vuoden ja sitä kautta työn johtamiseen, niin mitä me tehdään tuotteella laadun hallintaa ja laadun johtamista, niin sitä kautta oikeastaan paljon tämän aiheen ääressä pyöritty. Kiitos. Eli tällaisella kokemuksella lähdetään keskustelua käymään. Lähdetään liikkeelle siitä. Lauri, mainitsit, että teet töitä pienempien rakennusliikkeiden kanssa niin, että työnjohtajilla olisi mahdollisuus keskittyä työn johtamiseen. Minkälaisiin haasteisiin sä oot törmännyt? Aika niin kuin perusasioista aika monta kertaa joudutaan lähteä liikkeelle, että ihan niin kuin lähdetään määrittelemään sitä, että mitä se johtaminen edes on, puhumattakaan sitten tämmöisistä niin kuin asioista kuin henkilöjohtaminen tai työn johtaminen, jotka konseptitasolla kuitenkin eroaa toisistaan aika paljon, vaikka siellä kentällähän ne ei eroa, mutta konseptitasolla ne eroaa aika paljon. Niin ihan niin kuin sieltä lähtien sitten puhumattakaan näistä sun lemppariasioista eli aikataulu- ja laatuasioista, niin sinne niin kuin, siellä hirveän usein on tilanne, että katsotaan miten kävi ja työnjohtajan rooli on kirjoittaa tarjouksia ja hyväksyä tuntilappuja ikävän usein. Mä voisin tuohon kompata just sitä, että työnjohtaja titteliinsä mukaisesti pitää johtaa sitä työtä. Se ei ole työn seuraaja, vaan se on työnjohtaja. Ja se me ehkä valitettavasti välillä unohdetaan, että se on se johtaminen siinä ytimessä. Ja on siinä vielä, niin kuin, onhan se monissa pienemmissä firmoissa aidosti tosi haastava paikka, koska siinä on työtehtäviä ihan sairaan paljon. On niin kuin asiakkuusvastaavat ja myynnilliset tehtävät ja just nämä henkilöjohtamisen tehtävät, esihenkilötehtävät ja satalaurakkalaskentaa, tarjousten kirjoittamista. Että siinä on niin kuin valtava skaala tekemistä, mihin isoissa organisaatioissa on jokaiseen niin kuin useita omia henkilöitä tekemässä sitä. Niin ja sitten työjohtajalle on, niin kun, onko työjohtajalla, sit kun mietitään sitä johtamisen tapaa, niin onko väärää ja oikeaa? No sekin vielä. Niin, että sama lopputulos saatetaan saada 2 eri johtamistavalla. Joo, tuossa on itse asiassa tosi paljon kulttuurillisia eroja. Mä kävin tuossa joitain vuosia sitten mutkan yhdessä firmassa, missä oli valtava määrä latvialaisia työntekijöitä. Ja se oli tämmöiselle suomalaiselle pehmeän johtamisen arvoista tykkäävälle miehelle kulttuurishokki havainnoida sitä, että
sitä työporukkaa ainakaan, niin ei saanut oikeasti tekemään järkevästi töitä ilman sekä väkivallalla että potkuilla uhkaamisella. Ja silloin he teki tosi hyvin sen duunin, mutta vain jos niinku uhkaille tarpeeksi paljon. Mitä se suomalainen työmaa tarvitsee toimijakseen? Me ei uhkailla, potkuilla eikä väkivallalla, mutta miten me saadaan se työjohto toimimaan? Opettamalla. Mutta sekin on taas sille, että toinen voi opettaa eri tavalla kuin toinen. Mutta mä näen ehkä, että työnjohtaja jätettäisiin yksin. Että tavallaan, jos tullaan koulusta, harjoitellaan tälle, että olisi aikaa joku, joka mentoroi. Ja ennen kaikkea kannattaisi olla monta eri mentoria, eli olla erilaisten, tässä se tulee vastaavien alla ja tälleen näin ja tällä tavalla. Siihenkin pitäisi löytyä aikaa. Et melkein välillä tuntuu, että vähän liian nopeasti niin kun laitetaan työjohtaja liian vastuulliseen tehtävään. Ja sitten se jätetään sinne, että mä toivoisin ainakin enemmän tukea ja aikaa sillekin, että ohjaamista ja vinkkejä vähän, miten voisi jotain hoitaa. Ja taas toisinpäin, niin se, että uskalletaan kysyä. Niin ja voitaisiinko me vähän ajatella myös sitä, että itse asiassa datakin voisi olla työnjohtajan tärkein työkaveri. Tehdä päätöksiä. Ainahan se on datalla mennä, mutta on vaan kysymys, että miten laadukasta niin. Se jokin on dataa. Niin. Joo, datalla voidaan johtaa, kyllä, mutta se pitää katsoa, että se on oikeanlaista data. Mutta sekin on tavallaan semmoista tavallaan tilannekuvan seurantaa, ja sen pitäisi antaa tavallaan sen datan, että voisi puuttua johonkin. Eli sieltä huomata jotain asioita, niin sitä kautta lähteä sitä ehkä, mä näen sen enemmän sillä tavalla, sen datan hyötykäytön. No hypätään vähän skaalaan, Mika, sä toimit tällä hetkellä jättiluokan projektissa. Miten siinä johtaminen eroaa, kun se yhteinen maali on jossain vuosien päässä? No siinä on paljon eroja. Siinä on esimerkiksi tahti tuo sen eron. Sulla ei ole välttämättä niin kuin yksi urakoitsija, kaikki työvaiheet. Sulla voi olla monta. Se vaatii seuranta. Toisaalta mä haluaisin puhua siitä positiivisista asioista. Reagointi pitää olla nopeampaa, kun tahdissa ollaan. Eli sillä tavalla pystytään datalla johtamaan tai seuraamaan ja sitten puuttumaan sille, että se olisi niin kuin silleen nopeampaa se reagointi, jos nähdään, että jossain rupeaa olemaan jotain, niin se näkyy ja sitten pystytään se korjausliike tekemään. Tavallaan se on ehkä toi ja kyllä siihen tarvii kaikkia, että se toimii, että se ei. Niin ehkä tuossa, jos me mietitään rakentamisalaa melko perinteikkäänä, niin johdetaanko työmailla prosesseja vai ihmisiä? Ei niitä ehkä voi niinku nimenomaan siellä kentällä erottaa toisistaan, vaikka edelleenkin konseptitasolla ne voidaan erottaa. Ja ne työkalut, millä prosesseja johdetaan, eri kuin ne, millä ihmisiä johdetaan. Mutta siellä työmaalla, siellä kentällä, niin se on aina sekä että enemmän tai vähemmän. Ja se on varmasti oltava aika dynaaminen ja semmoinen elävä, että kumpaa se painottuu milloinkin mitäkin paljon. Ja siinä päästään taas siihen, että sen henkilöjohtajan pitää tuntea se johdettava tiimissä tarpeeksi hyvin, että hän osaa skaalata sen dynamiikan siinä omassa porukassa oikein. Mä mietin tuossa, että joo, siis tavallaan johtaminen on psykologista myös, siis sillä tavalla, että tunne ehkä alaisesi ja käsittelen, ihmisiä pitää käsitellä eri tavalla. Se on yksi semmoinen juttu, mitä mun mielestä ei ainakaan itselle opetettu missään. On ollut hyviä mentoreita, jotka on opettanut sitä sitten. Joo, tuossa äsken ennen kuin aloitettiin, niin juteltiin vähän tästä nimenomaan johtamisen oppimisesta rakennusalalla. Siitä teillä oli paljon mielipiteitä. Joo. Meillähän, no vähän karrikoidusti sanottuna, niin rakennusalan korkeakouluissa ei opeteta johtamaan. Siellä opetetaan substanssia rakentamisesta, siellä opetetaan esimerkiksi lujuuslaskentaa tai jotain piirustuksella
lukemista tai materiaalivalintoja eri tilanteisiin, se löydetään johtamaan. Se on ihan marginaalisia määriä opintopisteitä, mitä johtamiseen tai esihenkilötyöskentelyyn käytetään aikaa, ja nekin on useimmiten valinnaisia. Niin, jos on synnynnäinen johtaja, niin se voi olla paremmin johtaa sitä, vaikka se tiedäkään, kun sillä on tietyt aikataulut vaan ja näin. Näinpä. Mutta se on ollut pitkään toi, itse huomannut sen haasteen, että millä tavalla niin kun just ne työjohtajat, että saadaanko niille sitä tukea koulun kautta ja sieltä sillä, että miten toimia. Ja tuossa mä olen yhdessä toisessa hankkeessa mukana, missä kehitetään tätä rakennusalan johtamiskoulutusta nyt tällä hetkellä, ja siinä yksi vahva tulokulma on juurikin tämä johtaminen. Että kuinka paljon niitä työnjohtajia johdetaan ja millä tavalla, koska se on sitten myöskin helposti semmoinen vierivä kivi, jossa niinku vanha kulttuuri vaan niinku aina välittyy eteenpäin silloin, kun siellä on juurikin se tuki ja turva on vähän vääränlaista tai vanha-aikaista tai jotain muuta oppitavoille, mutta pois oppiminen on sitten paljon vaikeampaa. Otto, sä nostit tuossa alussa esiin, että työnjohtaja on nimenomaan johtaja eikä seuraaja. Miten sun mielestä se näkyy, että ollaan aika paljon siinä taustapeiliin katselemassa? Kyllähän se näkyy, ja se, että miten työmaata johdetaan, niin sitähän johdetaan siellä työmaalla, ei työmaatoimistosta. Ja se just, mistä tässäkin on jo aiemmin puhuttu paljon, se, että meidän pitäisi olla enemmän johtamassa niitä ihmisiä ja sitä työtä siellä työmaalla, kuin se, että me seurataan. Meillä on hienoja järjestelmiä, meillä tulee dataa, kaiken näköisiä digitaalisia työkaluja, joita me sitten käytetään hyväksi ja ei aina osata käyttää oikeinkaan, vaan ehkä niin kuin tuossa vielä palata ehkä pikkusen tuohon, mitä aiemminkin keskusteltiin siihen, että tuohon niin kuin dataan ja datalla johtamiseen ja sitten siihen työn johtamiseen, niin näistä paljon puhutaan ja hypetetään. Meillä on ensimmäisenä pitää miettiä se, että mitä me tarvitaan nyt siihen, että me yhdessä saavutetaan se meidän yhteinen lopputulos tässä. Onko se koko hanke vai tietty työpaketti, kaikki me pitää johtaa niitä kaikkea, osata johtaa oikein, ja mitä me tarvitaan siihen, että me pystytään johtamaan sitä. Ja sitä kautta sitten mietitään, että okei, miten nämä digitaaliset ratkaisut, me tarvitaan jotain tietoa jostakin, ja se tuottaa meille tueksi, sen johtamisen tueksi sitä tietoa, että nämä järjestelmät, mitä me käytetään, niin ne ei itsessään, niin kuin, ne ei ole itseisarvo siihen niin kuin johtamiseen, vaan ne on meidän johtamisen apuvälineitä. Ihan niin kuin kaikki muutkin, vaikka fyysiset työkalut niillä työntekijöillä, ne on apuvälineitä siihen, että ne saa tehtyä niiden työnsä oikein. Niin samalla tapaa nämä kaikki ratkaisut, mitä meillä on, niin ne on apuvälineitä sille, mutta ne ei poista meiltä sitä johtamista, mitä me tarvitaan. Pitäisikö meidän ottaa askel taaksepäin ja rupeaa miettimään, mitä se johtaminen sitten oikeasti on? Sehän on ehkä niin kuin tässä kohtaa se, mikä munkin duunissa tuolla kentällä näkyy aika vahvasti, että ei osata vastata siihen, että mitä tehdään työkseen, mitä se johtaminen on. Ja mä kirjoitin sen artikkelin näistä M-kysymyksistä, ja se on mun mielestä niin hyvä yksinkertaistaa johtamisen konsepti, vastataan M-kysymyksiin. Mitä tehdään, missä tehdään, milloin tehdään, miten tehdään ja niin poispäin. Ja kun näihin kysymyksiin on annettu vastaus, niin silloin on työn tekemisen edellytykset olemassa. Jos yhteenkään noista kysymyksistä puuttuu vastaus, niin ei ole olemassa työn tekemisen edellytyksiä. Ja silloin sitä lähdetään selvittämään sitä vastausta siitä. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että mitä on ihmisen johtaminen. Jos toi on niin kuin tavallaan työn johtamista, toi, että vastataan niihin M-kysymyksiin, niin onko ihmisen johtaminen sitten sitä, että millä tavalla niihin vastataan? Ja sitten taas nämä digitaalitekniikat, niin ne on vaan työkaluja, joilla me saadaan itse ne vastaukset noihin kysymyksiin. Voidaan niin kuin antaa ne vastaukset eteenpäin. Kyllä, ja tuohon vielä kompate, että mitä johtaminen on, ja sitten omaan substanssialueeseen, laadunhallinta ja laadun johtamiseen, niin myös monesti kysynyt suoraan ihmisiltä, että mitä laatu on. Harva sanoo suoraan, kysytään mitä laatu. Ja sitten me puhutaan paljon laadun johtamisesta. Ei osata sanoa mitä on laatu, eikä osata sanoa mitä johtaminen.
niin yritäpä sitten laadun johtamista oikeasti miettiä. Niin ja ehkä vielä tulee mieleen näistä M-kysymyksistä, että sitten tulee vielä toinen ulottuvuus, niin kuin motivaatio, joka on siinä tiimin toiminnassa kuitenkin semmoinen ydinkysymys, että tietääkö tiimit aina, mikä on meidän yhteinen onnistuminen? Niin, tuostahan on esitetty erilaisissa johtamisesta kirjoitetuissa kirjoissa, että noin 80% kaikista työntekijöiden ongelmista onkin organisaation ongelmia, ja käytännössä se kulminoituu silloin näihin, että nämä vastaukset näihin M-kysymyksiin on huonoja. Ja jos ne vastaukset on huonoja, niin silloin motivaatiokin tehdä töitä on huono. Ja mä oon niin puhunut välillä 5 M-kysymyksestä, välillä 7, ja 5 niistä on niitä, jotka on ehdottomia edellytyksiä työn tekemiselle. Mitä, missä, milloin. Motivaatiotekijöitä. Ja se, että miksi tehdään, niin ei oteta sitä, että tehdään tätä siksi, että tästä maksetaan mulle palkkaa, vaan haetaan se loppukäyttäjä siihen, että jos rakennetaan taloa, niin siksi, että joku perhe voi asua tässä niin kuin 30 vuotta turvallisesti ja tyytyväisesti. Mietin, nyt kun alussa oli taas palata sitä taaksepäin sitä prosessista, niin tavallaan sille, että onko hyviä prosesseja, mutta sitä ei noudateta. Siis sillä tavalla, että saattaako olla työmaalla joku prosessi, se on hyvä prosessi, mutta sitä ei noudateta. Ja sitten se lähtee niin kuin menee. Ja sitten taas, jos mä niin kuin aina työjohtajan puolta, että se lukee, että meillä on prosessi tämmöinen, mutta täällä ei toimitakaan tämän prosessin. Totta kai työjohtaja on hukassa silloin, että mikä hänen vastuulla on, tai miten nämä tehtävät. Joo, toi on tosi totta, ja mä käytän tästä itse paljon esimerkkinä lentäjiä. On 30 vuotta Finnairilla lentänyt kapteeni. Se istuu sinne. Alkaa duunipäivä, se istuu sinne checklistiin. Siinä on listattu tietty määrä asioita, siinä on prosessi siitä lentokoneen käynnistämisestä ennen kuin lähdetään liikkeelle, ennen kuin lähdetään lentoon. 30 vuotta se on joka päivä tehnyt sitä. Silti se ottaa sen paperin käteen ja se kiertää sen lentokoneen, piirtää raksin ruutuun. Tuo kohta tarkistettu. Se menee siihen listan seuraavaan kohtaan ja tarkistettu. Tämä checklista tuollaisessa käytössä niin on mielestäni hirveän hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla noudattamalla tiettyä prosessia me ollaan saavutettu aika korkea turvallisuustaso lentämisessä. Kun sitten taas, jos me otettaisiin vastaava käyttöön rakennusalalla ja rakennusprosessien johtamisessa, niin ensinnäkin meillähän menisi varmaan iso osa työmaasta ihan kapinaa saman tien, mutta kunhan siitä alkujärkytyksestä toivutaan, niin tavallaan siitä pitää se hyöty nähdä, ja sitten se hyöty, että nyt tämä ei tapahtunut, kun tehtiin näin. Jep. Ja tätä on niin kuin loputon oravanpyörä sitten tämä jossittelu tässä, mutta tuossahan yksi haaste mun mielestä on tässä koko prosessiasiassa, on se, että meillä on vähän niin kuin väärät ihmiset vastuussa rakennustyössä. Koska hankkiutuu rakennusalalle. Se on se kysymys tässä. Ja mun niin kuin teoria on se, että sinne hankkiutuu usein ihminen, joka haluaa tehdä duunia, missä näkyy konkreettisesti oman käden jälki. Et joka päivä on jotain konkreettista itselleen näyttää, että mitä on saatu aikaiseksi. No sitten kun olet oikein hyvä sahaamaan niitä lankkuja, vasaroimaan nauloja, niin sitten sut ylennetään työnjohtoon, missä yhtäkkiä sä et enää näekään niin selkeästi sitä syy-seuraussuhdetta. Ne on edelleen olemassa siellä, mutta ne on paljon hitaampia, pitkäjänteisempiä ja vähemmän konkreettisia. Mitä korkeammalle kiivetään siinä hierarkiassa, niin sitä vähemmän se oman käden jälki näkyy, mutta ollaan kuitenkin persoonatyypiltään semmoinen ihminen, joka tarttisi sen. Usein on sanonut, että me ollaan loppujen lopuksi aika herkkiä poikia ja tyttöjä, jotka niin kuin rakennusalalle tulee vähän taiteilijasieluja. Niin ja tuohon ehkä vielä jos yhdistetään, että sitten tulee mukaan nämä digitaaliset työkalut, että sä oot tullut työhön käyttämään vasaraa ja sitten yhtäkkiä sun pitää olla koko päivä puhelimella ja tietokoneella ja täyttää ja seurata erilaisia asioita. Joo, ja pelkästään se niin kuin työn sisältö siinä, että jos timpurina teet töitä, niin sehän on suorittavaa työtä, mutta myös aika paljon semmoista niin kuin konkreettisten pienien ongelmien ratkomista. Ja välttämättä ei ajattele niin pitkälle niin kuin 2 kuukauden päähän. Niin. Eli ajattele ehkä sen päivän. Jos sitäkään. Niin.
seuraavaa kahvitaukoa tai seuraavaa työsuoritusta, mikä on ihan fine. Se on ihan niin. Kuuluukin olla. Ja sitä varten siinä on se työnjohtaja, jonka tehtävä on ajatella se muutama viikko eteenpäin. Ja sitä varten on työn maapäällikkö, jonka tehtävä on ajatella muutama kuukausi eteenpäin tai vuosi eteenpäin. Mutta ne on edelleen samat ihmiset useimmiten. Totta kai on paljon poikkeuksia, jotka pystyy opettelemaan pois siitä luonteestaan tai on ajautunut vähän niin kuin, voisiko sanoa, väärälle alalle alun perin ja sitten päätynyt niin kuin sitä kautta niin kuin oikeisiin tehtäviin. Et onhan meillä paljon hyvääkin johtamista. Me ei vaan koskaan kuulla siitä mitään. Tartun Lauri tuohon, mitä sanoit siitä, että ei nähdä heti sitä, että halutaan nähdä se oman työn jälki heti, niin mä näen tosi monta asiaa siinä työjohtamisessa, mikä juuri näitä, että ne tulee meille välillisesti tai vähän pidemmällä aikajuoksulla, aikajänteellä. Se on vaikka laadunhallinta ylipäätään se, että mä käytän nyt aikaa, teen asiat nyt kunnolla oikein, niin se säästää mulle kuukauden päästä 3-kertaisen määrän aikaa. Niin se on paljon tämmöisiä asioita, mitä ei niin kuin nähdä, ja kun me ei saada sitä hyötyä siitä saman tein, niin sitten me lähdetään lipsuun siitä prosessista, siitä, mitä meidän pitäisi tehdä asioita. Joo, ja tuossa on mä luin jonkun tutkimuksen jostain, en muista mistä ja en tiedä miten niin kuin validi se oikeasti on, mutta siinä pureuduttiin näihin niin kuin ihmisen kykyyn hahmottaa syy-seuraussuhteita, mikä liittyy vahvasti sit myös palautteeseen siitä omasta tekemisestä, niin se, että on iso rakennustyömaa, missä aloitetaan kuopan kaivamisella, mutta timpurit aloittaa niin kuin tekemällä valuu muotit sinne, ja sitten vuosi ja 3 kuukautta myöhemmin joku tulee sanoa, että hyvin meni. Mikään piuha ei yhdisty päässä. Ei mitään kontekstia ei enää löydy. Et se palaute siitä niin kuin hyvin tehdystä työstä ja siitä etenemisestä ja siitä suoriutumisesta ja nimenomaan siitä konkretiasta pitäisi tulla käytännössä päivittäisellä tasolla. Mutta onko tämä sitten, että me suomalaiset emme anna myönteistä hyvää palautetta? Ei hyvää eikä huonoa. Niin. Tai sitten jos huonoa tulee, niin sitten se on tosi huonoa. Niin. Sitten on huonosti. Ei kun miettiä, että vaan liittyykö se meihin siihen niin kuin suomalaisilta tai johonkin, että me emme anna sitä hyvää palautetta. Kerro mulle, mitä on hyvä palaute. Se on hyvä. No, jos teet jonkun työn vaikka hyvin, että hei, hyvin meni. Tai siis sillä tavalla, että teet aikataulusta sen tälleen, joka on sovittu päivän työ, teet sen oikein niin kuin oli sovittu suunnitelmissa. No niin, nyt on vähän parempi. Koska toi on yksi mun mielestä helmasynti ja yksi ongelma koko palautteen antamisessa on se, että me pystymme antamaan laadukasta palautetta. Laadukas palaute pitää antaa aika nopeasti siitä tapahtumasta ja se pitää sisältää konkreettisia tekoja ja valintoja, joita se palautteen saaja on tehnyt. Mä käytän tästä karikoitu esimerkkiä, että se ei auta, että mä menen sanoa jollekin, että ootpa sä kaunis. Koska millä tavalla kaunis? Niin. Hän ei voinut vaikuttaa siihen välttämättä millään tavalla. Jos mä menen kehumaan, että ootpa sä tehnyt tukkas kivasti, että se korostaa mukavasti sun kasvopiirteitä, niin silloin mä annan palautetta jostain niin kuin hänen tekemästä valinnasta, johon hän on itse voinut vaikuttaa. Silloin on aika paljon erilainen vaikutus sillä palautteella kuin se, että mä vaan totean, että hyvin meni. Ja tämä pätee ihan jokaisessa palautteen antotilaisuudessa, ihan joka päivä. Pitäisi niin kuin sanoa, että jotain pieniä juttuja nostaa, että meni hyvin tai meni huonosti, mutta mikä meni hyvin ja mikä meni huonosti ja miksi. Ja kyllä tällä ne asiat, mihin me kiinnitetään huomioon, niin ne on ne, mitkä korostuu, että just se, että tänäänkin meni pistorasiat suoraan, että hienosti tehty, mikä on automaattinen olettama, että totta kai niiden pitäisikin mennä suoraan, mutta kyllä niin kuin kaikki tarvitsee kannustusta siinä, että ollaan oikealla jäljellä ja tehdään hyvää duunia. Joo, toi on ihan hyvä huomio siitä, että se tavallaan perustason oletussuorituskin voi olla semmoinen suoritus, mistä on ihan oikeutettu saamaan jonkunlaista palautetta. Tai sitten jos se raasia on ollut vinossa, sitten tämä nythän on suorassa tästä eteenpäin, että on se niinkin päin olla. Että... Näinpä. Kyllä, ja tähän vielä semmoinen näkökulma, että kun me lähdetään katsomaan sitä rasiaa, niin lähdetäänkö me sinne työmaalle tarkastamaan niitä asenteella, että lähdetään etsiä virheitä,
mennäänkö me tarkastamaan niitä, että mennään katsoa, todentaa, että se työ on tehty oikein. Kaksi todella niin kuin, isoa eri asiaa. Niin on. Sitä löytää aika eri asiat sieltä työmaalta. Hyvä pointti. Niin ja kyllä toi on varmaan semmoista niin kuin yhteistä kulttuuria ja oppimista, että kun meillä ei ole tällaista palautteenannon kulttuuria, niin pitäisi aika niin kuin herkälläkin korvalla tarttua niihin kaikkeen, mitkä menee oikeaan suuntaan, jotta me yhdessä kasvettaisiin siihen, että se on meille normaali tapa toimia. Se vaatii ihan järjettömän määrän duunia, että saa sen palautteenantokulttuurin toimimaan silleen, että se palaute on luonteva, laadukasta. Ja niin. Se on aika pitkäjänteistä duunia. On, ja sitten mä monesti helpommin etsitään niitä virheitä. Kyllä. Se on vähän mennyt siihen, että vaikka positiivisia asioita on paljon, niin niistä ei sitten kerrota ja tällä, että sitten puututaan niihin virheisiin ja se on aina negatiivinen asia. Niin, onhan meidän niin kuin tavallaan, voisiko sanoa, että rakennuskulttuuri aika pitkälti on nimenomaan sitä virheiden estämistä. Jos oikein ruvetaan miettimään, että meillä on vaikka valvonta, niin on aika pitkälti olemassa vain siksi, että sillä pyritään ennakoivasti estämään virheitä, eikä niinkään niin kuin, tuomassa sitä niin kuin onnistumista esille. Niin, pari juttua oli huonoa, mutta paljon oli hyvää. Niin. Se pitäisi niin kuin kääntää silleen, että nämä on mennyt oikein ja tälleen. Tuo on muuten aika jännä, kun rupeaa miettimään, niin kyllä me puututaan. Dataa kaikki on tiedolla johtaminen, niin sieltähän paljastuu ensimmäisenä ne virheet tai ne puutteet. Näin. Eikä katsota sitä, että hei, meillä on periaatteessa hyvin asiat, mutta pari juttua. Niin. Miten paljon se niin kuin tahdissakin vaikuttaisi, jos joka onnistumisesta tahdista annettaisiin relevanteille ihmiselle se palaute siitä, että toi onnistui nyt sen takia, että sä teit sun duunin oikein. Niin. Sä olit osana tekemässä tota tahtia oikein, niin se meni putkeen nyt. Niin. Voisi olla aika eri fiilis. Kyllä, ja tuohon vielä valvontapointtiin se, että onko valvonnan tehtävä löytää niitä virheitä mahdollisimman nopeasti, vai onko niiden tehtävä varmistaa, että kaikki menee oikein siltä omalta näkökantiltaan. Että siitä, miten me asennoidutaan itse siihen. Se vaikuttaa hyvin paljon. Kyllä. Niin en tiedä, osaako Mika arvella, nyt teillä on iso hanke käynnissä, niin mikä on positiivisten havaintojen suhde niihin korjaaviin havaintoihin? Joo, positiivista on sitä vähemmän, se on rehellistä, mutta tavallaan vaikka on negatiivistakin, niin se pitää kumminkin rakentavalla tavalla. Siihen voi olla moninainen syy, varsinkin jos sitä seuraa datan kautta, niin siellä se saattaa mennä hyvinkin pitkälle. Että siihen lähdetään sitten niin kuin puuttumaan sillä tavalla, että ei saisi niin kuin ensimmäisenä osoittaa sormeen jotain henkilöä, vaan pitäisi niin kuin vähän käydä sitä, mitä sillä taustalla, vähän kysellä ja sille, että mikä tämä on. Ja sieltä saattaa äkkiä löytyä sit sieltä pitemmältä väliltä ihan mennään vaikka kuin pitkälle, niin saattaa olla joku juttu, jotain tietoa saatu tai jotain tämmöistä. Miten niihin positiivisiin havaintoihin suhtaudutaan? No, mä en tiedä. Mä välillä annan, että hyvin menee, että niin kuin joku jutut menee sillä tavalla, mutta sitä saisi olla enemmän ihan joka paikassa. Koska kyllä mä vähän uskon, että vaikka me ollaan aika huonoja antaa palautetta, niin ei me olla kovin hyviä myöskään vastaanottamaan sitä. Toi on ihan totta, ja sekin vaatii sitä samaa pitkäjänteistä harjoittelua ja työtä. Että mä tein joskus vuosia sitten yhdessä työpaikassa semmoisen, kun mä havaitsin, että mä olin itse tämmöinen aika perinteinen suomalainen palautteenantaja, että palautetta annettiin silloin, kun kaikki oli mennyt päin persettä, eikä oikein missään muussa tilanteessa, niin sitten mä rupesin sitä kehittämään, ja mä kehitin itselleni semmoisen työkalun, jota mä kutsuin nimellä pikkuvoitto ja pikkutappio. Ja se idea oli niin yksinkertainen, että mä otin jokaisen työntekijän jokaisesta työviikosta yhden jonkun asian, jonka he teki vähän paremmin kuin oli pakko. Ja sitten mä annoin siitä pikkuvoiton meidän maanantai-aamun kick-off-palaverissa silleen, että kaikki kuuli sen, että okei, nyt Rampe, sä teet ton homman viime viikolla tosi hyvin, että hieno homma, että pikkuvoitto sulle siitä. No, pikkutappiot oli vastaavan koko luokan juttuja, missä oli tehty vähän mokia sitten siellä, ja mä annoin sitten henkilökohtaisesti, jos niitä tuli.
Ja se oli aika karu se alkukuukaudet hommaa, että alkukankeutta oli kuin nudistileirillä konsanaa ja se ei meinannut niin kuin millään lähteä käyntiin ja mä vaan pakotin itteeni, että nyt mä vaan niin kuin teen tämän. Ja joitain kuukausia oli mennyt, niin sitten tuli ekan kerran semmoinen tilanne, että työmaat soitettiin mulle ja sanottiin, että nyt mulle kävi tämän viikon pikkutappio. Ja silloin mä tiesin, että nyt tämä on niin kuin onnistunut tämä hanke. Ja sitten ei mennyt montaa viikkoa, niin ekan kerran soitettiin työmaalta, että hei, Leksa tässä mä laitan Grantille pikkuvoiton, että se kävi tekemään tämmöisen homman. Sitten taas jossain vaiheessa aika pian tuli puhelu, että nyt sulle Lauri kävi tämän viikon pikkutappio. Ja se normalisoi sen palauteen. Se teki siitä niin kuin asian, jolla voi ohjata omaa työntekoa tulevaisuudessa, kehittää sitä omaa tekemistä. Sen jälkeen niin kuin tämmöinen isompi, merkityksellisempi palaute oli paljon helpompi sekä antaa että vastaanottaa. Se ei ollut enää vittuilua, se ei ollut enää nuoleskelua, vaan se oli palautetta. Tämä meni nyt tosi hyvin sen takia, että sä teet nämä ja nämä jutut tuolla tavalla. Ja tuossa oli ehkä noin kohdat, mitä sä olit voinut parantaa tyyppisesti. Mutta sitten tulee mieleen, kun otit tuossa aikaisemmin, niin miten se palaute annetaan? Eli sen palautteen sisältö, negatiivinen palaute voi olla rakentavaa, jos se annetaan hyvin. Kyllä. Ja samaten positiivinenkin olisi hyvä, että tietää oikeasti, mitä on tehnyt hyvin, että ei ole vaan sille taputtaa, hyvin menee. Niin. Jatka saman mallin. Mitähän mä jatkan saman mallin? Tätä kävelyä vai? Niin tavallaan sille, että se niin kuin, tavallaan se palautekin olisi silleen, niin positiivinen negatiivinen, se olisi rakentava. Kyllä. No, tämä on just se, mistä tuossa puhuttiinkin, että on niin kuin kohdistetaan se palaute valintoihin ja tekoihin, eikä sattumuksiin tai ominaisuuksiin. Niin silloin se on heti eri tavalla rakentavaa se palaute, oli se sitten positiivista tai negatiivista. Niin. Koska kummallakin on se, saattaa olla hyöty. Toisessa on, että jotain pitää kehittää negatiivisessa, mutta siinä positiivisessakin voi olla jotain, jota pitää kehittää. Tai se ottaa seuraava steppi ja lähdetään niin kuin eteenpäin, taas menee jonkun asian kanssa. Hypätään vielä hetkiseksi takaisin siihen työjohtajan työpöydälle, jossa on niin kuin 25 asiaa samanaikaisesti ja puhelimet huutaa ja työmaakokous alkaa. Mikä on kaikkein tärkeintä, mihin työjohtaja pitäisi keskittyä? Oman työajan moderointi. Kaikessa yksinkertaisuudessa siinä kohtaa. Joo, mä oon aika monessa paikassa ottanut esille myös sen, että opetetaanko me työnjohtaja sitä oman ajan käyttöä tekemään, että se on tavallaan, meneekö se työmaa, mulle teki kerran työpäällikkö, kun piti jotain reklamaatiota tehdä, niin se vei mut viereiseen huoneeseen ja ovi kiinni ja hän tekee omia juttuja, sä teet sen reklamaation. Tämä työmaa-aika on mihinkään tunnissa kahdessa. Ja sitten sekin, minkä on kanssa, että saako aina työjohtajalle kaikki tulla ovelle koputtaa koko ajan jotain ja sulla on joku juttu kesken ja sitten sä lopetat sen ja taas se, mutta se, että se tärkeys siihen, että mikä on niin kuin sillä hetkellä tärkeää ja se oman ajan, mulla on kiire, se on aina se vastaus. Hyvin harva sanoo, että joo, on mulla tässä aikaa, lähdetäänkö kahville. Näinpä. Että se, niin kuin se oma ajan käyttö sillä tavalla, että sitä vähän sitä priorisointia, otetaanko ylimääräistä juttua siihen. Ja sitten tuossakin on pitkälti päästään näihin asennejuttuihin, mistä sä oot nyt muutaman kerran jo puhunut, että se, että jos itselleen hokee tarpeeksi pitkään, että mulla on kiire, niin sitten on kiire. Mutta jos itselleen hokee, että ihan hyviä tässä tehtiin nämä työt tekee, ei ne sitten tosiaan tunniskaan mihinkään karkaa, niin ne pitää ihan hyvin. Että ei se vaikuttaa, sehän on tietysti asia, mikä ei muutu sekunnissa, että se pitää taas pois opetella ensin kiireestä. Mutta kyllä mäkin tein sitä paljon, että mä opetin mun työporukan siihen, että jos mun huoneen ovi on kiinni, niin silloin tullaan sisään ainoastaan, jos on oikeasti niin kuin hätätilanne. Mutta sitten mä pidin sitä useimmiten auki. Mä pistin sen kiinni vaan silloin, kun mä tarttin keskittymisen johonkin, niin kuin, että nyt on pakko keskittyä tähän tiukasti tai puheluita tai jotain semmoisia, mihin mä olin niin kuin päättänyt keskittyä. Ja sama puhelimen kanssa, että mä priorisoin aina tämmöisen live-kanssakäymisen sen puhelimen yli. Oli puhelin, saattoi taskussa päristä ja soitella monikin ja sitten mä en niin kiinnittänyt siihen huomioon, vaan mä kiinnitin huomioon, jos mä juttelen sun kanssa, niin suuhun. Sitten sen jälkeen mä voin soitella takaisin niitä. Eikä kertaakaan kyllä niin kuin mikään työ jäänyt saamatta tai mikään niin kuin kertaakaan ei menetetty tuhansia euroja eikä kukaan kuollut eikä mitään niin kuin vakavaa tapahtunut siinä. Ja koen, että sain aika paljon enemmän
aikaiseksi. Ja koen, että ihmiset toimivat mun kanssa paljon mieluummin silloin. Juontaako tämä sama asia, että jos sä teet jonkun asian, sä et tee sitä loppuun sillä hetkellä, niin onko se sillä työmaallakin, että ne työvaiheet, ne on kesken kaikki, jos sulla on siinä muutkin asiat, niin onko tässä syy-yhteys sitten se on tavallaan sille, että sä hyppäät seuraavaan asiaan ja joka asia on niin kuin kesken, on se nyt joku dokumentti tai joku pöytäkirja, niin se on koko ajan kesken, niin sitten sulla on siellä työmaallakin kaikki kesken samalla tavalla. Niin ja pahimmillaan voi olla niin kuin 4 työntekijää jonossa muutamassa toistensa päälle niin kuin sitä omaa puheenvuoroa, kun olet niin totuttanut itsesi siihen, että vastaat aina siihen uusimpaan kysymykseen, ja jatka niin kuin sitä edellistä vastausta. Tästä me ollaan juteltu aikaisemmin, mutta onko niin, että sitten kun se kiire tulee päälle, se hyvä prosessi hajoaa käsiin ja sitten me hypätään siihen seuraamismoodiin? Kyllä se valitettavasti menee. On juuri näin, että tulee se kiire, niin vakalaarihallinnasta puhuttaessa, niin se laatuprosessi putoo pois ja sitten me ruvetaan vaan sammuttelemaan niitä tulipaloja. Ja ehkä niin kuin näissä kaikissa, ehkä siihen niin kuin edellisiinkin kysymykseen vielä vastaten, niin aina niin kuin priorisoida ne asiat ja fokus niihin, mitkä on niitä tärkeimpiä. Ja niin kuin sanoit, järjestyksessä hoitaa ne asiat pois. Ei lähde ampuu 10 suuntaan samanaikaisesti. Että me tiedetään, mikä se lopputulos silloin on. Kaikki jää kesken tai hoidetaan puoliksi maaliin asti. Yksi asia kerrallaan ja monta peräkkäin. Niin. Nopeasti. Hyvä. Aika alkaa lähestyä loppua. Vielä on muutama hetki. Me luvattiin osallistujille ainakin yksi vinkki, mikä voi heti tänään ottaa käyttöön, jotta saisi työmaalle parempaa johtamista. Mitkä on teidän parhaat vinkit? Kumpi aloittaa? En mä tiedä. Mulla tulee se kehuminen nyt tässä, kun puhuttu siis sillä tavalla, että ihan johonkin asiaan liittyvä se positiivinen palaute. Se olisi niin kuin semmoinen, itsellä oli joskus tuossa jalkapallomaailmassa valmentanut, niin oli tytöt pieniä, niin mulla oli aina jokaisesta pelaajasta joku positiivinen juttu, mitä ne teki kentällä. Mä aina muistin kaiken sen. Toki en ole siirtänyt sitä nyt tähän työelämän kummiskaan, se on vapaa-aikaa, mutta se oli sillä tavalla, koska se oli sille, että vaikka virheitä tekee, niin ei, niistä, kyllä se tietää pelaajakin, että se on tehnyt virhe, ei sitä tarvitse korostaa enää, vaan sitten sä voit hakea jonkun toisen jutun sieltä ja hakea sen positiivisuuden kautta. No mä voisin sitten taas puuttua niinku aikatauluihin. Käännetään. Et pilkotaan ne aikataulut paljon pienemmiksi kuin normaalisti. Et ollaan totuttu antaa, etenkin näillä pienemmillä rakennusliikkeillä, niin tuossa on tuo rivitalo, meillä on 3 kuukautta aikaa tehdä se. Niin eihän kukaan ihminen pysty hahmottamaan, että mitä mun pitää tehdä nyt, jotta se on 3 kuukauden päästä valmis. Pilkotaan se vaan niin pieniin paloihin, että sen pystyy hahmottamaan, että mitä mun pitää tehdä nyt, että se on silloin valmis sen aikataulun puitteissa. Mä oon käyttänyt 3 päivää maksimissaan. Voi olla 2 päivää, voi olla tunteja. Se on hyvä. Silloin se on suunniteltu. Silloin se on suunniteltu ja silloin on niin kuin selkeästi pystyy hahmottamaan sen niin kuin työmäärän. Et se on mun mielestä iso ongelma tuommoisissa yleisissä aikatauluissa sitten, että ei sitä työmäärää, ei edes niin kokeneet työpäälliköt pysty hahmottamaan sitä työmäärää sinällään, ne vaan kokemuksesta tietää, kauan siihen menee suunnilleen. Et siksi se vaan pitää pilkkoa. Joo, näin se vaan on. Joo, mä voisin nostaa sen, että fokusoidutaan siihen työn johtamiseen ja ennen kaikkea ihmisten johtamiseen. Tulin konkreettille vuonna 2018 ja näin meidän myyntimatskuissa oli slaidi, jossa luki, että mikään sovellus tai ohjelmisto ei korvaa sitä päivittäistä johtamista, vaan ne on työkaluja silleen. Tämä on semmoinen, mikä mulle silloin saman tien klikkasi ja on kuljettanut sitä tässä vuosien läpi. Haluan senkin nostaa tässä esiin juuri sen takia, että meillä on kaiken näköisiä työkaluja, ohjelmistoja, kaikkea, mutta ne ei ole meille työkaluja. Ne ei korvaa sitä. Me tarvitaan se johtaminen ja musta tuntuu, että me liian usein unohdetaan
siitä kaikesta. Että sen muistaminen ja sitten ottamalla siihen ne oikeat työkalut sen johtamisen tueksi, niin sillä me saavutetaan hyvä lopputulos. Joo, tuossa on niin kuin havaittavissa nyt aika paljon sellaista ilmiöä, että sitä johtamista vähän niin kuin ulkoistetaan niille ohjelmistoille. Ja se pahimmoillaan voi olla aika katastrofaalinenkin lopputulos. Että koetaan, että sen sijaan, että tarvitaan 2 työjohtajaa, niin heitetään toinen, että otetaan toi softa tuohon, että se hoitaa. Ja totta kai kontekstissa saattaa jopa toimia. Mut perustuuni on sitä samaa. Sun pitää selvittää suunnitelmia ja kaikkea. Ei ne ohjelmat sulle sitä tee. Just näin. Kyllä, ja yhtenä niin kuin esimerkkinä vaan se, että seurataanko me työmaalla aikataulua vai johdetaanko me työtä, jotta me toteutetaan aikataulun mukaista tulosta. Just näin. Kyllä tuossa mun mielestä korostuu sellainen niin kuin, proaktiivinen toiminta. Jos te mietitte omaa uraa taaksepäin, niin mikä on ollut teille sellainen hetki, että te olette tuntuneet, että nyt mä olin hyvä johtaja? No kyllä mä luulen, että äsken mainitsemani palautetyökalun onnistuminen sitten niin kuin niiden kuukausien jälkeen oli aika semmoinen, että pääsi seuraavalle levelille siinä hommassa sitten. Että se oli kyllä niin kuin, silloin tuli taputettu ittees olkapäälle. Mä täytyy kaivaa kaukaa, mutta mulla on ollut aina semmoinen tapa, että työmaallakin niin mä haluan tuntea ne timpurit ja niiden kanssa keskustellaan melkein enemmän vapaa-ajasta ja kaikesta muusta kuin sitten työstä, koska se työ etenee vaan siinä. Ja sitten se on ollut hirveän tärkeää mulle aina silloin, että se ei ole työtä, mutta ne on myös oikeasti sä oot vuosia niiden kanssa kavereina, tai nyt kavereina tulee tälleen näin, mutta silleen, että se on myös muutakin. Ja sitten se, että ymmärrys siihen, että ihmiset ovat erilaisia. Ja jos on niin kuin itse työjohtaja, niin saattaa olla, että työtehtävät pitää toiselle antaa käskyttämällä ja toiselle vähän tälleen, niin se on semmoinen ehkä, mitä itse opettelin silloin aikanaan. Siihen, että miten vähän laittaa kohdallessa. Kyllä, joka ehkä vähän niin kuin komppaa mitä tuossa aiemmin sanottu, ja just siihen, että tunne ne työntekijät ja se, että siellä on erilaisia ihmisiä, miten niitä pitää johtaa ja käsitellä, ja tunne se työ, mitä ollaan tekemässä. Eli johda sitä koko pakettia, töitä, ihmisiä oikealla tavalla. Että ne on niin kuin, jos kysymyksellä, että joku, mikä tulee mieleen, mutta ei mulle tule suoraan yksittäistä, mutta tuolla tavalla, kun toimii, niin silloin itsellekin on tullut niitä onnistumisia. Meillä alkaa aika olla lopussa. Onko vielä joku timanttinen vinkki, viimeinen asia, mikä nousee mieleen, jotta suomalaisen rakentamisen johtaminen on helpompaa, mukavampaa ja me saadaan parempia osaajia houkuteltua rakentamisalalle? No mulla tulee se mieleen, kun tuolta vanhasta ajasta, niin 2 työjohtajaa kouli mua ja opettaja saa olla mukana, niin kyllä mentoreilla on suuri vaikutus. Siis sillä tavalla, jolla on se kokemus, millä tavalla ne käsittelee asioita, niin kyllä mulle on siitä ollut niin suuri apu. Suuntaan ja toiseen. Niin joo, mutta sitten voi ottaa ne huonot asiat pois. Niin. Mutta se mulla on käynyt hyvä sekä vaan, että mulla on ollut tosi hyvät semmoiset, että heti saanut vastuuta ja kyllä ohjattu, että jos väärin menee, niin Tuosta on hirveän helppo johdattaa sit siihen, että pitää niinku muistaa katsoa itseäsi peilistä naamaa aika tiheeseen ja miettiä, että miten meni tänään. Ja sitten kun voi niinku seisoa siinä peilin edessä ja katsoa itseäsi naamaa ja todeta, että tämä meni ihan hyvin, niin sitten alkaa olla ihan jees tilanne. Se on varmaan se mun vastaus siinä, reflektointi. Kyllä. Joo, miten tähän loppuun kiteyttäisiin? Ehkä semmoinen yksi, no ehkä vähän mitä sanoinkin tuossa jo, että ehkä semmoinen kiinnostus siihen johtamiseen, että me ollaan tällä alalla, me ollaan monesti tosi teknisiä ja työjohtopuolella insinöörejä ja meillä on kiinnostus niihin niin kuin kaikkiin teknisiin asioihin ja se monesti unohtuu eikä kiinnosta niin paljon se johtaminen. Mutta se on ehkä semmoinen, että oikeasti ottakaa se
asian. Kiitos. Eli me tarvitaan yhteistyötä, kommunikaatioa, fokusta, palautetta, oman ajan hallintaa. Oikein paljon kiitoksia meidän mahtaville panelisteille. Kiitos yleisölle, että olitte kuuntelemassa. Jos haluatte jatkaa keskustelua, niin tilatkaa meidän LinkedIn uutiskirje Building the Change. Siellä on Lauri mainitsemista johtamisen M:istä tällä hetkellä uusin artikkeli ulkona. Pääsette sitä kautta jatkamaan keskustelua ja noin kerran kuukaudessa sinne tulee uutta asiantuntijasisältöä. Kysymyksiä voitte edelleen laittaa chattiin, jos vielä tulee joku juttu mieleen, me käydään niitä tässä läpi ja lähetetään vastauksia sitten teille paluupostissa. Kiitos, että osallistuitte SmartCraftin työnjohtamisen webinaariin.